niin. Kello on... Mitä se on? 12.09. Niin. Ihan vähän häirinyt siitä, että toi Kristoffer istui mun viereen ja työntää kameraa kiinni naamaan. Valokuvauskameraa. Tyrehtyy puhetuotanto kokonaan, kun tässä samaan aikaan. Video tulee. Video. Mä otan video tässä. No tästähän tuleekin varmasti... Sellaisen kotiarkista. Kyllä. Maailman jännittävin video, jossa Minna kertoo, että länsi- ja pohjoisosassa maata tänään tulee päivän kuluessa sadekuuroja. Ja sitten rumun pärinää. Tulossa on etelä- ja itäosan sääennuste. Poutaa! Aurinkokin näyttäytyy. Tuli hyvä video. No, joku, en nyt. Kyllä tähän joku loppukevennys voisi tulla. Kimmo, anna tulla. Nyt tiedät muuta, mitä on Peter Nymanista ensimmäisessä kympin uutisissa, kun Marjo Leikoinen sanoi hänelle, että nyt olisi sun hetki sanoa sitten jotain hauskaa. Niin, meni ihan puhuin. Tuleeko mieleen yhtään asiaa? Sellaiset ylipitkät kotivideot on kaikista ärsyttävimpiä, että pidetään 12 minuuttia kuvataan jotain tilannetta. Mulla on loppukevennys. Mulla on kanssa. Mitä? Tää on säätiedotus. Etelä-Suomessa sataa.